Mitäs tuolla? En oikein halua mennä tuonne. Oha, tuo taas. Näin. Hyvä, lisää torkseja. Hito nyskä. Leibää. Oh yeah. Kultaa. Oliks tässä exitis joku kullalle käytä? No joo, cloud bootsit. Ai niin, joo sä sanoit siellä mulla. Niin, sanoin. Sen. Niin tekee niitä gold kultaisia höyheniä. Joo, ja sitten tekee niistä cloud bootsia. Mä muuten niin höyheniä. Katsotaan, cloud boots, tos noin. 4 höyhentää. Ja YKK4V6. 8 kultaa yhteen höyhen, eli... Mä tiedän jo, mitä se tehdään. No. Niin mä tiedän kyllä, että sä tiedät, mutta mä haluaisin tiedä paljon siihen tarvitsee kultaa. Ja siihen tarvitsee 32 kultaa, se mä olisikin oikein. Okei. Okay. No lisää melonia. Mut mä en ihan fine, koska mä oon huono matikas. Mutta tota... Jos te katsoa, laskitte sen itekin, että mä oon väessä, niin anteeksi. Itse tää Volkaan oli kyllä hyvä löytä. Oli kyllä, on ylpeä susta, Anka. Hyvä, että meni nettiin puuta. Hyvä, että menit. Ohjaa, Pason timantti. Meno, mä en nyt oikein voi katsoa. Okei. Okay. Sulla on nimittäin mä enemmän kuin mulla. Mäkin mä uskon. Tässä on Battletoe ihan vieressä. Joo. Oi. Pitäisikö mehän muuten mennä Battletoveen, kun meillä on aika hyvät vausteet. Älä vielä mene, koska mun täytyy mennä varmaan hakemaan uusi miekka. Jep. Joo, okei. Okay. Ja muutenkin tyhjennän inventori. Hei, mä otan mun mappiin tän paikan. Joo. Vaikka nyt tähän näin. Vaikka niin. Käymään... Oikeastaan, miten mä pääsen himpaan? Vuori. No siis... Meidän talot näkyy tässä näin, ei tässä nyt hirveesti pitkä matka on. Niin, mut sinne on hirveen pitkä matka. No sun pitää vaan kävellä, hei. En. Mä teen täällä vaan miekan. Elikkä puu, tota, työpöytä, tee. Onks te, mä en nähä meidän noin tota... koordinaatit tästäkin, mihin voi teleportaa. Koska jos menee tuohon mappiin ja laittaa vaikka my name koti. Ja sit si kattoo sit kotiin, niin siinä näkyy ne koordinaatit sinne. Esim. Mun on 104.80.497. Ja mulla on sitten aika samat. Sulla on tota, mä voin sitä katsoa sunkin nopeammalta, vaan Ankan koti. Koivi, aja, koti, näin. Sulla on 29.80 ja 5.5. Juu. Et silleen. Ja Pansu oli siis timantti. Ai niin, mulla on tää backpack, mä heitän tänne näin. Ei mitä? Pansu oli siis timantti. 13. Okei, sulla on enemmän, mulla on 6 vaan. No kun mulla on toi Fortune-pikki, niin... Aa, no mä sitä eun. Nyt mä tajuun. Mulla on tää fetsevä, et mä oon tää timantti-pikin sitä tän jälkeen. Mutta on hyvä, kun mulla on nää... Tähän oikeesti on hyvä, kun mulla on tää Meteorite bootsit, niin... Nää moin... Miettää ne aika kaukaakin, ja ne tulee mun kohti silti. Kyllä. Oh god. Ei mitään. Toi oli kyllä huono. En mä tätä haluta. Toi oli tosi huono hyppy. Kun mä teen timanttimiekaan. Syödäs vähän slime-hommaa. Hitsi kun... Vois oikeastaan tää 2. Sulle ei vaimaa noo nahkaa mukaan. Saattaa olla. Mulla on vähän nahkaa, mä voisin tehdä backpackin itekin tässä nytte. Mulla... Ei oo nahkaa. Mä luulen, että mulla oli. No, mä voin teleporttaa nopeen omaa kotiin, niin tehdä uuden pikin ja silleen, ja sitten voitais mennä tuonne Battletoveen vaikka. Juu. Koska hyvät lootit.com. Jaetaan sitten siellä, jos siinä tulee monta samaa asiaa, niin... Joo. Niin meneekö siis nyt himaan? Joo, ihan just. Mä ekaks vaan otan täältä vähän lisää kultaa tämän. Tai mitä mä nyt näen. Joo, mä mietin, kun mäkin voisin tulla himaan. Sä voit vaikka TP muuhun sitten. Tai onks tää...
No onks toi jo, kyllä mennään, mä otan nää koineet tänne mun kaettani, muiden TP tänne vasoja. Joo. Katos kun tyhjän, inventorin tyhjentäminen. On mukava asia. Mhm. Nyt hoitoo kyllä niin paljon paremmin kuin timanttimiekka. Okei, mikä sun äsken oli? Se Kreknorite. Aa. Mut kun se meni vaan, siinä oli aika... Siinä oli 2 kertaa vähemmän tätä durabilityä kai. Niin. Sen takia mäkin otin tän Diamond Giant Swordin, koska siinä on enemmän durability kuin tossa Kreknoritissa. Mm. Onka, mun menee pikki ihan just ykki. No mä mietän niin kauan, kun sun pikki menee ykki, niin... Sitten me himaa. Joo. Aivan, onks tässä se meni ykki. No... Onks tää se battletavara? Se on tommonen moskoplestoneista tehty. Tää on tehty tämmöisestä tiilistä. Onks tää toinenkin? Tää on eri rakennus. Ei, tää on toinenkin battletopei. Ei, tää on joku eri rakennus. Aa. Tää taitaa olla joku dungeolainen. Älä mene sinne itekään vielä. Joo, en mäkään. Mutta mä nyt TP:n himaan. Mikä ne koineet himaa olikaan? Katas kaettaa uudestaan. Himaan oli 104. Ei mitä vaat? Niin. Teleport high. Mitä vaat? Mitä tää tarkoittaa? 80, joo. Okei. Okay. Jotain jännää tapahtui äsken, mutta olkoon. Niin. TP. 0480. Mikä se on se vikanumero? 497, okei. 497. Ahaa! No vähän meni sivuun, mutta olkoot. No mä oon täällä himasta hetki, tai siis himan alapuolella. Joo, mä tuun ihan just. Tää meni vähän sivuun täällä puolella, mutta olkoot. Niin sä oot kuitenkin nyt himas. Joo, mä oon siis tässä menemässä himaan niinku tää vesiputouksu. Oikeastaan pitää. Oikeastaan kyllä mä tuun kuitenkin. Mun pit. Mennään sinne sit yhtä aikaa. Joo, mennä. Hitto, nyt tää yskä. Oikeestaan nyt. Otetaan noin emeraldit. Ja sitten lähetään vaikka. Ei, kyllä nyt pitää lähteä. TP muuhun. Joo, tässä on vaan nyt. Onks se tosissaan sitä hetkellä? Mulla ei yhtään kuplistoneja. Joo. No onko sun kuplistoneja, tuot antaa mulle? Joo, mennään. Mulla on oikeesti pikkaset ongelmat tässä. TP mä sut tänne. Joo, TP. Okay. Kyllä, kiitos. Moi. Koska mä en näe sua missä. Mennään mä vaan backpackin. Mä en voi vielä, koska viive. Tossa himenäästi. Mun täytyy vielä mennä, että mun viive lähtee. Okei, okay, joo. Sä vaan pyörittäis ympyrämurussa, noni. Mä annan sulle puolet mun cobblestoneista. Okei, okay, kiitos. Tuo oli hyvä. Mä voin tehdä vaan lisää uuneet mun suottaa paljon kamaa samaan aikaan. No niin, hypätään täältä alas. Mitäskö tää? Joo, tää on ok. No sitten... Gold ovet sinne. Oh, hitto. Tonne menee nää auto ovet. Ja muutama nää. Onks tää voin suottaa nää mun... Nää... Mikä näin toi täällä? Jotten flesit, mä saan oikeeta nahkaa. Ei, mihin sä nyt siis teet nahkaa? Backpacki. Aivan. Onneks mä saan yhden ilmaiseksi. Hahaha. Oh god, mulla on kuuket chocobo leg. Mä en halunnut tappaa niitä. Tai onks tää mä en halunnut saada niiden ihan lihaa. Ai, tuliks se sieltä boksista? Joo. Oi. Hei, mua tätä lapislazulia. Ois koko ajan toimikaan se juttu nyt, mitä mä en kevo kenellekään.
Tehdään 1 000 000 uunia. Mäkin tein vähän uuneja äsken. Otas kaikki mun uudet täältä nytten. Onko sitä voisi paistaa noin... Noin. Ja beefitkin. Tässä sama. Hei, mulla on melonia muuten. Joo, mullakin. Okei, no siitä ei mitään. Näin heitetään tonne. Vähän, että toi paistuu. Mä niin mun pitäis pysty tekemään tää backpack. Joo, minä mä otan ne mun loput. Tänne näin. Joo, niin mä pystyn tekemään backpackin, no niin. Nice bro. Just yhden sain tehty. No niin. Nyt minulla on backpacki. No niin. Näin, nyt on kaikki poistumassa. No, mä otan vielä 1000, kun mä otan chestiin tämän nyt, missä tulee matkaa, että taivitse, ja sitten mä voin ainakin itse olla valmis lähteä sinne vallottelemaan sitä yhtä paikkaa. Aivan voi sittenkin. Sampi, tuippa kii. Tuippa kii. Tuippa kii. Hei, meillä oli sama se. Sama idea. Tuippa kii, tuippa kii. Joo. Noniin. Suljen sinut sinne. Ei. No tossa on toi jonkin ja sitä tota tekee. No niin, elikkä... mä otan Fons Foy tulen tähän näin. Joo. Not enough. Enchant. Foy tulen 1. Mä ottaisin isommaksi. En. Mä taisin vaan 4 leipelimässä sitä Foy tulen 2. Mut. Mä ottaa mitään muut. Näin. Fulkner. No saan Foytonen 1 ja Effiensi 1 tähän näin. Kädi. Pitää ottaa sitten lisää, kun saa lisää leveleitä. Onko nyt FPS? Okei, okay, 50. No. Otetaan TP sinne valmiiksi jo, et. Jep, toimi. Teleporttaa muuhun. Siinähän se onkin. Aivan, mennään tähän. No. Are you ready, Olli? Mulla on taas tää hiven, niin joo. Ei ollu mitään hivenhevää tossa sekas. Okei. Okay. Siinä on kyllä pumpkinet, jos sä haluat niitä ottaa. Tää tuu, tää heit on vuori tän sisälle, lol. Meidän pitää oikeastaan minettää näitä tie ylös. Häh. Ei mulla oo mitään, mulla oo mitään, mitä mä voisin minettää. No mä seuraan suotas. Hei muuten, vois säästää sen Skeleton Spawnerin, niin voitaa tehdä arrovi. Joo. Varmi. Kyllä. Näitä, no, otan nuolet. Otan joo. No niin, syöpä. Kehyksen. No niin. Oho, eiku ei. Aha, tää on täm... Meidän pitää taas minettää meidän. Onko sitä ei? Jos mä teen tuhoon tän, niin onks täällä... Ei taijaa olla. Ees olla. Kyllä, eiku, on. Okei, okay, no niin. Vähän jännä vaan. Niin, tää on hiton tulivuoja. Katien, kuolkaa spideit. Op. Missä on vanhittaa nää spideit? Pystynkö? Mä vanhittaa spideit. Mä teen jotain niinku... Onko mä teen damagea? Oh, Anvil, jos. Hyvä. Oliko sä mulle Anvili? Vena. Mä voin antaa sulle. Tässä on jaetaan raudat. Ja muuta jaettavaa siellä ei oikein ollut. Okei. Lisää spideit. Mä meikin aina vanhittaa nää spideit tää mun miekan. Noni. Tehän niinku 20 damage. Nää. Ei ollu mitään hyvän ihmeellistä. Ei oikein ollu, nää. Onkohan toi ylhäällä muuten se golem boss? On. Se on aina näissä. Ei se ihan aina oo. On se meilläkin aina. Oh, vate vessen se nais. Ota sen. Oho. Skellibut. Onko tää Skeleton Spawner? Jätetään se nimittäin. Jep, tää Loli. Jätetään toi toinen Spawner. Jäs Book selveä. Kuolen nyt. Saadaan... Tuolla ulkopuolella on oikeastaan aika hieno metsä. Jes, se kuoli. Joo. Kato, tämmösen metsän mä oisin halunnut tota... meidän Spawneriksi. Ai, joo. Tossa on aika hienoja puita, niin... Oho, mä otan nää Blazewoodit täältä.
Joo. Ai se tuo sitten sen skelospawnin. Siis siellä alhaalla on se yksi kerta. Ei oo, kun mä tuon sen vahingossa. No, fiksu. Niin. Niin. Oh, Netherwartei saadaan tehty farmi siitä. No tossa on yksi taas, niin tuo sitä. No joo. Jep, se tulee. Ei vittu. Ei. God damn. Tästä on taas kivan vaikeet. Tipuin alas. Hyvä. Mä pystyn ehkä tappaa tän. Jep, se kuolee. Se kuoli nytte. Yeah. 12 timanttia. Yeah. Nyt alkaa... Mä sain sieltä chestistä 5. Nyt alkaa tuhoutua, hei. Ai niin. Oh god, no. Onko sä mitään vettä hiivuna hyppää? Oh god! Ai vittu! Melkein pääsin vettä. Miten siinä lukee? Miksi lukee mulla? Siinä lukee tapol. Oi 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 oi, hyvää kamaa, antakaa mulle, antakaa mulle, siinä oli se Ender Giant's Bird, mutta se taisi tuhoutua. God damn. Ai mikä? Ai mitä? Tossa oli semmonen Ender Giant's Bird. Oho, huppiskekka. Mutta se tuhoutui, koska mä en kein ottaa sitä taipaksi nopee. Onks se turvallisessa paikassa? Jep, on. No. I will come get my stuff. Joo. Tässä kaikki mä sain. Fire grenade. Nice. Hieveä kasankot jekavaa. Tää oli kyllä hyvä paikka. Emerald 34. Noniin. Oi. Noni. Ihan mukavasti. Oo, uusi bowi. Mikä tää on? Legia bow. Olisiko se... Onks sulla mitään jakaa, koska mä en päässy sinne? Joo, on mulla vaiva. Oota hetki. No Bloodwood Bowie, no pitää katsoa kun mielestä on pahempi. Saanko sitä mulla testaa nää? Ah, mitä vittu? Missä tää hetki oot siis? Venä, älä tuu tänne alas, kun mä kerään mun koman. Joo, en. Tai kyllä mä hyppään tänne alas, mä en hyppää sille puolelle mistä kun... Tossa on vielä vähän. Sain kaikkein hauskaa ja moin jaetaan nyt. Juu. No mä sain enimmäs osa mun tavaroista kakas. Hyvä. Laitetaan noin tuohon, tuohon. Ai hitto, Ender Pearl. Ne on ebin. On kyllä joo. Niin, onks sulla mitään jaettavaa? Just, otan tässä näitä. Mietin jakaa sulle kaiken mitä mä pystyn jakaa. Juu. Heitetään nää tänne. Näin. Ah, siellä oli savea. No niin mä annan sulle. Elikkä tässä, tässä, tässä. Ja hitto. Katja, mulla on näitä on kengät. Noniin. Kokeillaan uudestaan. Tässä, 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 tässä ja tässä. Oi, Bottle of Enchanting. Joo, ootas, muista tol... Jätin mä yhden homman. Ebin. Jep, jätin. Ootas, tässä on sulle nää... Vielä yksi homma. Nämä. Siellä, nuokas. Magic Essence. Mut sinne oli. Et ihan mukavasti. Tuolla on tommonen toinen limasaari. Niin jo. Mut ei jaksa mennä sinne. Mennäänkö sinne tulivuoren sisälle takas, kun siellä oli se joku outo? Joo, lähetä mulle missä on. Niin.